No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 videoiden pari ja tänään virtuaalimatkatiimi tässä tutkimusretken 41 osan ja kohteena Rauman kaupunki ja sen siihen liittyneitä kuntia, mitä on liitetty Rauman kaupunkiin. Video numerolla 1752 ja niin kuin tapaa kuuluu, täällä on jo paikat valmiina. Raumaan kuuluu Rauman kaupunki, sitten tänne on liitetty Rauman maalaiskunta, Lapin kunta, Lappi-niminen kunta tästä näin, ja sitten Kodisjoki. Jo Kodisjoki muistaakseni oli joku 500 asukkaan pikkukunta, ton kokoinen tuo alue siinä. Niin, ne on liitetty Raumaan, ja täältä löytyy tiedot, että Kodisjoki on 2007, maalaiskunta 1993 ja Lapin kunta 2009. Ja nykyinen pinta-ala on maapinta-ala 5940 veden kanssa yli 1100 ja asukkaita Raumalla löytyy jo 39 000, joka on Suomen 27 suurin paikkakunta. Rauma. Semmonen Rauma tosta vähän Rauma. Rauman väkiluku on kyllä tippunut hiuksen sille alaspäin politiikkaa ja juttuihin ei oteta kantaa nyt tässä, kun ei ole mikään poliittinen kanava. Ne on erikseen sitten meillä ne. Mutta nyt siis Raumalla mennään ja tämähän on hyvä tässä kuukaudessa, kun me päästään tuonne paikkakunnalle suoraan. Olkiluoto kuuluu Eurajokeen, sitä ei katsota. Pyhärannan kunta, mutta se on erikseen eri paikkakunta. Ja ne oletetaan se Euranko on ainakin oma paikkakunta ja Laitila on erikseen. Niihin me ei nyt tänään mennä. Mutta Raumalta lähdetään sitten Raumalta, käydään tuolla Lapiskorisjoella jossain tässä maaseudulla tässä niiden välissä, koska oletetaan, että niiden väli kuuluu niihin. En tiedä tarkkaan, mutta Rauma nyt kuitenkin on. Mikä tää valkoinen tässä? Tää on joku junarata. Eikö se ole maantie? Se on joku isompi maantie. Ne keltaisetkin on maanteita. Niin, Rauma. Ei olla Raumalla oltu. En ole koskaan live-elämässä ollut Raumalla. Jos nyt katsotaan, missä olen ollut, kun olen lähimmillä. Lähimpänä olen ollut Raumaa. Olen käynyt tuolta Euran kautta tullut. Oliko se Euran kautta se linja-auto kai Porista tultiin Euran kautta. Mentiin tätä tietä, keltaista tietä. Valtatien 43. Turkuun silloin, kun mä kerran, ainoana kerran, kun on siellä maailmanlaajennusmatkalla ollut, niin Rauma jäi ulkopuolelle. Ei ollut semmoista linja-autoa, joka olisi jäänyt Raumalle sinä hyvänä. Niin sitten ei ole tullut käytyä Raumalla. On sen verran kaukana täältä Uudenmaalta kuitenkin. Tälleen, kun omalla autolla ei paljon ajelle missään. En mä ollut omassa kunnassa lähinnä korkeintaan maksimisen Järvenpäähän asti. Ei oikein sellaista autoa nyt ole, kyllä lähtisi. Riittää autoa alkaa hinauttaa toisen puolet, että me taas kotiin, kun tiedä näistä autosta oikein. On vähän semmoinen epävarma. Nyt niin käydäänpäs Raumalla sitten katsomassa. Mennäänkö heti tuosta vaikka tohon noin keskiä. Tuossa onkin keskustia. Tässä on hyvä näissä, kun tässä päästään suoraan paikan päälle. Ja jos on joku teistä on Raumalla, tai vaikka sukulaisis ollut, siellä on paikalliset miehet juttelemassa, tuolla on vähän pahaa, että noi on laihan näköisiä, nää kaksi on vähän pulleempia, jotka on paremmin syvänneet. Ei ole nälästä tarvinneet olla, ei tuokaan nälästä tuo mies. Tuolla on aika jännä näköinen, siinä on kuin kirkko tuo keltainen rakennus, tollanen. Tässäkin on vaan tää, ettei tänne turistit paljon, no onhan siellä kuin puisto tuossa ja siinä on penkkejä, että Rauma on. Rauma on semmoinen kaupunki, näillä ne istuu penkillä. Sielläkin pari ihmistä rappusilla istuvat, kun ei ole penkkiä, niin rappunen on sen niiden penkki sitten. Noilla miehillä on penkki niillä siinä. Joo, mennäänpä tohon suuntaan katsomaan. Päästiinkö mä vähän ohi niistä, onko ne siellä vielä penkillä? Mennään purkkimaan, onko täällä ketään penkki? Mikäs ne penkit katosivat? Tässä on semmoiset penkit, oliko ne tässä? Ei nyt penkkejä enää näy. Tässä ne penkit oli. Nyt ne penkit on viety pois. Ei oo penkkiä, vaan puskia. Jos mä menen tonne, nyt ne penkit tuli takaisin. Siinä puskien tilalle, nyt siinä istuu pari miestä.
Olen eri miehiä oikein. Jännä juttu. Tuossa on jotain turvadiivimiehiä. Keltaisissa työhaareissa. Okei, siellä sinne mentiin. Mennään tänne päin. Raumalla on tämmöstä. Täällä on takapihoilla vähän ollaan täällä. Täällä on vähän kerrostalo aluetta. Mitä sanon, näköinen kerrostalo siinä, että maalia kaipaa sitä tänne tohon vaikka joku hukkani. Voi kukka, ehdotan voi kukkaa. Tähän voi laittaa vaikka valkovuokon tohon. Tähän seinään. Tähänkin voisi maalaa vaikka nokkosen. Eikö hyviä ehdotuksia, Rauman kaupunginjohtaja? Eikö ole erittäin hyviä ehdotuksia tänne? Sitten vaikka tuohon, tähän vaikka pujo tuohon. Kaupunkikuja kuvaa kaunista maa. Niin, joskus ajatelkaa tässä, joskus ollut ne voi kukaan kasvanneet ennen kuin olette asfaltin tehnyt tää betonit. On ollut luonto tässä ja luonto vihreä. Nyt on tämmöisiä vaan tekonurmikoita, jotka ei nyt ole niin kauhean kauniit. Että kyllähän se kauniimpi se luonnon oma nurmikko on tuolla metsä luonnossa, missä ei ihminen ole käynyt tuhoamassa sitä. Mutta semmoinen kaupunkirakenne on, että se muuttaa maailmaa ja tuhoaa luonnon. Näinhän se on. Raumalla on nähnyt samaa tavalla. Tässäkin on vedetty kivet tohon, että luonnon päälle, ettei vaan luonto kasva sieltä, eikä voikukattu. Ne kauniit voikukat. No mukava, kun tää maalla sentään saa voikukkia katella. Ei ole asfalttia eikä betoneihin panto. Luontoa vielä. Vaikka kyllähän niitä kovasti yritetään niitäkin rakentaa kaiken maailman. Mikäs siellä puuhastellaan? Se on naisia ja mies. Yksi mies ja sillä on kaksi naista. Yksi mies ja kaksi naista, sillä on siellä haaremi. Joo, mikäs se on parturipiste, minä saan oivasti tästä lähemmäksi. Tässä puuhastelee sen, siellä on sillä... Ai, onko se mies, sen kaksi naista saanut. Kaljumies. No sen kolossikengät on. Ja tämän naisystäviä varmaan. Kaksi täytyy aina olla. Tässä päästään aika hyvin, ei ole sumennettu naamoja. Tuo miehen naama on sumennettu, mutta nämä naiset, tiukan näköiset naiset, se oli sumennettu. Ja tuollainen kaljumies. Voi joo, tuolla saa jo paljon näyttää, kun naama ei yhtään sumennettu. Jokainen tuntee Raumalla, niin kukas Paula ja Liisa siinä nyt sitten oikein olikaan? Niin, Paula ja Liisa, en tiedä, oliko ne niiden nimet kuin hakiksin. Ihan veri hatusta nyt nimet, älkää uskoko. Ihan oli hatusta. Mikäs Burger Grilli? Siinä on Burger Grill. Näkyykö sisään Burger Grilliin? Minkäs näköinen naama? Se uudet aukioloajat lukee lapussa. Onkohan tuo voimais vielä 7 vuotta vanha aukioloajat. Onko koko paikkaa kai ne? Tommoset istuinpenkit. No tommoset siirrettävät, en saa siitä. Tuossa on burgerinpitäjän auto, Renaultti. Mikäs pyörätelinen, jossa ei yhtään pyörää. Kukaan vitti viedä tuohon yöksi pyöräänsä. Ei ole jäljellä ollenkaan pyöriä. Joo, semmoistahan se on. No niin, mitäs täällä on sitten? Autoparkkipaikka, siellä on, mikäs siellä lukee? Etappi 22, alasali, lounas ja sauna. Etappista löytyy semmoset. Etappi. En tiedä mitä etappi tarkoittaa, mutta ei se kai nyt olekaan se tärkein asia, vaan nyt löytyminen siellä. Täällä on Raumalla tämmöisiä kerrostaloja. Onhan tää nyt ajatella 40 000 asukasta melkein, niin kai siellä niin vähän onkin sitten. Ahaa, me tullaan satamaan, Rauman satama, niin täällähän on semmonenkin, muistanut yhtään. Täällähän on tämmönenkin, siinä on massaa ja omaisuutta kiinni. Kyllä, siinä on muutama miljoona rahaa kiinni noissa laivoissa ja satamanostureissa. 10 miljoonia satamanosturit. Siellä mennään sitä ne vähän ylemmäs, katselee, kyllä, ei tää nyt ihan köyhä kaupunki ollutkaan tää. Jotain on täällä muutakin kuin kerrostaloja. Siellä on toiseen puoleen tommosia isompia taloja. Tuolla on tommonen paatti. Tää on mielenkiintoisia. Tossa on tommonen paatti. Minkähän niminen paatti on? Ei näe täältä asti.
on aika iso paatti, on kyllä iso paatti. Jos tiedän, että paatteen, tuommoinen punainen pikavene. Kyllä, kaikkea siellä löytyy. Suomessakin, ajatelkaa, Suomessa on näin paljon laivoja. Raumaa, noin paljon, tommonen paatti, tommonen punainen paatti, tommonen paatti, tommonen paatti. Tuollaisessa joen pätkässä. Tuollainen Finne 197 T-paatti ja tuolla lisää tuolla tuonne päin mennessä varmaan ei pääseekin sitä lisää näkemään. Tuolla on tuommoinen paatti. Aika jännä. Sitten päästään tuonne päin ja mennään tuonne. Tänne ei tuonne alueelle pääse, mutta siis tuonne mennä. Ei sitä todella pääse. Tuosta näkee tuonne. Tuommoinen paatti. Tuolla on tuommoinen paatti. Ai, tuolla on laivaa. Tuolla on lisää laivoja. Satama-alue pääsy kierrätty. Nyt mennään tänne ylöspäin. Tehdään taikatemppu. Tuolla on paatit menee, laivat. Kumman että tuossa ne paatit näkyykö? Ne on väärinpäiten. Tuossa paatit oli äsken tässä ne isot paatit, mutta miksei ne enää ole siinä? Nyt siinä on vaan jossain, tällä hetkellä siinä on jotain pienvene satama tuommoinen, ei siellä pääsekään iso paatti enää. Siellä on ollut tuossa aikaisemmassa kuvassa, ne oli siinä. Mutta on mitään isoja paatteja. Täälläkään, no Suomi on köyhtynyt 7. vuodesta, paatit on kadonnut. Ei ole tää mitään isoja paatteja enää. Mistä me päästään Rolls-Roycen tehdas? Oho! Tää tehdään Rolls-Roycen moottori, varmaan itse veneen moottoritehdas. Tossa me testaa, tonne laittaneet me Rolls-Roycen on veneen moottoritehdas tuolla Raumalla. Telakka Rauma Marine Construction. Niinhän siellä taitaa olla semmonen Eurosportti Finland. Siinä on pikkusen kontteja. Muutama kontti ja laiva. Ukkopetäjäs. Mikä? Ukkopetäjäs. Mikä on ukkopetäjäs? Onks tää nyt vähän kuvaa siitä ukkopetäjästä? Ukkopetäjäs! Hei, se osa! Mikäs se hävisi? Eihän se osa lukee! Ei se olekaan ukkopetäjäs, se on ulkopetäjäs. Ei pääse tonne. Ei päänne ulkopetäjäsiin, ei siinä aivan päässä, se on tommoset paikassa. Iso hakuni, katsotaas vähän tästä. Nyt tehdään taikatemppu, hokkus pokkus, mihkäs päästään. Tonne pääsis. Ja tuo pääsis tonne, ja sitten tonne pääsee ihan... Tonnekin päin pääsis tonne asti. Mennäs tohon sillalle, siitä näkis paremmin. Pituussuunnassa, mitä tuolla oikein on. Taikatemppu. Ei tästä nyt paljon näe, että tässä nyt tonne päin vähän matkaa. On siellä jotain paatteja. Tuossa muuten tässä on isommat paatit ollut kuin 7 vuotta sitten kuin tänä päivänä. Minä päästään tänne puolelle. Pääseekö tota pitkin? Niin pääse. Siellä on jotain tosi isoja paatteja. Onko tuo joku laiva tuo? Se onkin joku tommonen, jonka hyvä pudottaa. Siinä on rautatie. Mikäs siinä on? UPM, STX, Europe ja Martin Kari. Ahaa, semmosia paikkoja kyllä on. No en tiedä, en mistään. Temmosissa paikoissa mitään. Mitäs tää käännetäis vähän ympäri ja 3D:lle. Pannaan tämmönen on Rauma. On toi telakalla kyllä aika iso. Se on Rauman veturi, semmonen tärkeä asia Raumalle varmaan tää telakalla. Sitähän ei voi viedä pois, se on siinä ja se on, silloin se on. Täällä on jotain tuommoista hakea, tuommoisia kasoja, puupölyä. Haketta, tuommoisia kasoja, aika isoja menee. Tuossa on jotain puuta ja tuolla on lisää puuta. Ne on varmaan ulkomaille matkaa Egyptiin vaikka. Ja sitten tuolla on jotain pölyä, valkoista myrkkyä ja semmoista. Ja tuossa on lisää tuommoisia jotain metallitankoja, vai mitä on puuta nekin on. Ja tuolla on lisää puuta ja tuossa on jotain jätesäiliöitä. On tommosia kasoja ja mitäs multaa tää on? On jotain jätettä. Tommosta jotain jätettä. Tuolla on metallinippuja, ihan selviä metallinippuja. Siinä on rautaa. Tossa on jotain levyjä. Tää on mielenkiintoista, kun ei sinne pääse paikan päälle, niin katsellaan taivaalta. Tää on ihan mielenkiintoista. Tuolla on jotain tikkait. Tommosia metallitikkait. Näyttää ihan tikkaat. En tiedä onko ne tikkaat, mutta ne näyttää ihan tikkaat. Paljon rautaa.
Tämä on sen nesteen, sen, kun ne tekee laivoja, niiden laivat tehdään aika ruosteisista raudanpätkistä. Kuinka ne kestää? Luulisin, että ne on vahvaa sekundat siellä. Tuolla on putkivarasto. Kauheasti erikokoisia putkia. Ja tuolla on peräkärryvarasto. Tuolla on jotain laatikoita. Tuolla on lisää peräkärryä. Joka paikassa täytyy olla. Sitten kun laivaa tehdään, niin sitten pyydetään hae sieltä osasta. Siellä on semmosia. Käys hakemassa niitä mulle. Nyt tarvittais tommosia ja semmosia siellä. Taivas allaan nää kaikki. Ajatelkaa, mäkin pidän tavaroita taivas allaan, koska ei ole varastotuvat maksaa liikaa ja tehdään, niin sitten pitää koneet pitää taivas alla. Näin, no näittenkin raaka-aineet on taivas alla. Nää voisi pitää jossain hallissa, mutta se maksaa se halli miljoona. Vaikka näillehän se maksaa miljoona, niin ei niitä vaikka kertoisi rahaa. Nää on kyllä asfaltoituja tämmöisiä pohjia, tai vaikka ei ne kaikki paikat olekaan asfaltin päällä. Niitä on vaan kaikki paikat otettu käyttöön, mitä on. Ja täällä on lisää jotain laatikoita. Tuossa on jotain laatikoita. Tuolla on tommosia, mitä voi hakea. Ehkä niitä tarvii. Täällä on lisää täällä, missä sitä tehdään. Onko tuossa niinku laivan, onko tää rakentaminen menossa tässä? Tuossa on kaksi nosturia ja tuossa on jotain pohjaa vai mikä tää on? No tuossa päällä, ei ne varmaan tuossa allas. Niin tossa, ei toi on vaan tommonen, missä on tavaraa ja sitä nosturia nostetaan niitä johonkin ja ne kuljetellaan tuossa edes takaisin. Ja, tai sitten rakennetaan jotain osaa tässä maassa. Tuossa tehdään niitä kehikkoja jotain. Ja tuolla on tommosia kehikkoalueita. Täällä on nostureita ja lounasparkki ja tuolla on tommosta. Tässä on niitä tehdashallia ja täällä. Ja tuo on joku kokooma-alue varmaan. Tässä kootaan jotain laivan osaa täällä. Tässä joku tommonen ytin, tommonen, tai missä tommonen on. Selvästi niitä työnnä on. Kai ne tietää, mitä ne tekee. Tuossa on tilaustubo ja tuossa on joku tommonen laituri. Jos täällä sitten lisää. Tää on jännä täältä. Täältä on teollisuusalue. Tässä on tämmönen. Tuossa on tommonen. Tää on semmonen allas, missä siitä olisi kyllä mitään olla tekemässä enemmän. Missä se allas on sitten? Miten ne saa nyt vaivan tonne? Missä se kasataan sitten? Kaikkia osia pitää tuoda kauheasti. Kaikkia nostureita täytyy olla ja siirretään jotain osia ja niitä pystytään siirtämään. On se kovaa hommaa. Täytyy sanoa, ei se meikäläisessä luonnistuisi kyllä. Tai voisi se ajan kanssa, mutta ei jaksaisi perehtyä. Tämmöisiä käde. No, maatalous on paljon mukavampaa hommaa. Traktorilla on kiva ajata pellolle ennen. Ei olisi toi ala mun alani. Jännä kuitenkin katsoa tätä taivaalta, minkälaista se on alalla. Tommosta. Tommonen se paikka. Mitäs tää sitten on? Täällä on jotain teollisuusalue. Tätä saa kalas. Siellä on kans pienimuotoista toimintaa. Ei semmonen, että tuolla oli. Täälläkin on kauheasti noita peräkärryjä. Mitä ne tekee nää kaikkea tommosilla? Kaikenlaista tavaraa on hirveet läjät on jotain seisoo täällä. Kattokaa nyt, että seisoo ihan hirveesti turhan panttina. Tuollakin joku tommonen tielalainen, niin sekin on ihan tyhjän panttina. Siellä seisoo paikallaan. Tuolla on autot tietty tommoseen häkkiin, ettei kukaan ota. Täällä on lisää tavaraa. Tää piho olisi sitten teillä firmojen piirissä. Tuolla on tommonen nostureita pihassa. Huoltokorjaamo, Prima Noy, puhdas auto, kirjapaino, laine, tää on jänniä, puutarhan myymälä, Rauman pesuaitta, kannattaako tää kaikki biisi, kai siinä joku asiakas näillekin löytyy, en tiedä, mutta kyllä mä en aikaa tehdä alkaa tuolta alalle, mitä taas asiakkaan löytyä. Joha, Rauma. Otetaanko me täältä raumalaisten kotipäivät? Mennään vaikka tuohon. Minkälainen piha tuohon päästä? Minkälaista teidän lähiökulttuuri tää Raumalla on? Vuodelta 2009 ei ole enää nää asukkaat. Nää on muuttunut varmaan pois. Autokin on myyty jo siinä. Tossa on kyllä hieno näköinen piha. Siinä on kukista. Nää asukkaat tykkää selvästi tämmöisistä kasveista. Niin tykkää laitella kasveja. Missä ne voi kukat siellä on? Voikukat on mukavia. Mä tykkään voikukista.
Mulla on paljon voikukkia kesäisin. Tykkään niistä. Ne on niin mukavia. Voikukista. Näistä ulkomaan kasveista niin välitä, mutta voikukat on kauniit. Onks tää voikukkia? Onko yhtään Raumalla yhtään voikukkapihaa, missä olisi voikukkia? Ne on mukavia. Ja nyt aiemmin ihmiset tietysti niistä tykkää ja sitten ne sanoo, että se ollaan on pihas, niin sitten sanotaan, että todella niitä voikukkia pihaa, että ihan kauhea asia. Ei ole kivaa yhtään voikukkia pihas, mitä sitä on, jos tuonne jonkun tyypin. Hiipan, ei, mitä sinne takaisin menen. Täältä mä näin, oliko tuolla pihassa joku hiippa? Tuolla. Siellä on pariskunta, siellä on mies ja vaimo ja siellä on menossa perheriita. No ei vaan sikkaa lärräsi teikkiä. Ei ihan hatuston kidas. Niin me kaikki kannat ostaa. Jos menee tuommoisia mahdottomia juttuja. Niin on mahdottomia juttuja. Minä voin tietää mitä siellä on. En mä koskaan Raumalla ollut. En tiedä, näinhän on oma murrekin semmonen. En tiedä minkälainen murre niillä on. Mulla ei kerran mansikka-asiakkaan yksi Raumalta kotoisena naisihminen. Sillä on ihan ihme tapahti puhua. Ei sitä ymmärtänyt ollenkaan. Se puhui ihan semmoinen outoa kieltä muunnosta suomen kielestä. Ihan omalaatuinen. Niin on semmoinen omalaatuinen kieli. Rauman murre. Kyllä. Ei nyt muut ymmärretä sitä. Näkee, että ei ole. Jos toinen Rauman murre tyyppi tapaa toisen, niin kyllä varmaan tietävät, että ovat Raumalta. Mutta että kun tämmönen uusmaalainen tapaa ne kummatkin, niin mistä ne onko? Ei ole jotain kiinas. Niinpä, oli hauska juttu. No mennään pois täältä. Lähdetään rauhaa. Katsotaan, meidän pitää mennä Podisjoelle. Ja sitten sinne Lappiila, mikä se oli se toinen paikka. Nyt ei meni väärinpäin. Tonnepäin. 3D. Noin pystyy. Ja Kodisjoki, haetaan se Kodisjoki ensiksi, mennään se Lappi sitten. Tai mennään Lappi ensiksi, missä se on? Onko tää Lappi? Tää on se Lapin, entinen Lapin kunnan keskustaajama. En tiedä paljon täällä on asukkaita, mutta täällä on tämmönen taajama-alue. Tuossa on joku paikka, mikähän tää on. Tää on vuodelta 2018 ja taivaalta, tuo on teollisuusalue. Kodisjolla on siis jotain teollisuutta ja toimintaa. Asuuhan täällä jotain, tai tässä taajamissakin ihmisiä. Onhan täällä. Onko tää kauppa? Siinä on Tebol kahvila, uusi Kerttula. Vieläkö toimii? Minä katsoo uusi Kerttula. Tebolin kahvila, uusi Kerttula. Onhan se varmaan kannattomut. Mä jäi siellähän porukkaa. Kaivon kantta aukaisemassa siellä. Mennyt tukkoon kaivon kansi. Oo, täällä on linja-autoja. Se on linja-auto. Pohjolan liikenne, huolto ja kahvio, uusi Kerttula. Siinähän oli äsken silloin Pohjolan liikenne. Siellä ne kaivon kantta aukaisee työmies ja kaksi miestä kattelee. Onko Venäjä olisi? Kaksi kattelee siinä ja yksi tekee töitä. Kun Venäjältä. Se on niin kyllä Venäjä. Mäkin kaksi voisi auttaa sitä mutta nostamisessa, mutta ei nyt auta mitään. Ei se ole vaan. Tuolla on taas toinen Pohjolan liikenneauto. Täällä on paljon näitä. Täällä on kaksi Pohjolan liikenneautoa tuossa. Tuossa on niin olisi Pohjolan, se kun se on huolto joko, ei se voi olla sen. Siinä on joku kahvio. Niin, jossakin on kahvio. Kahvio on joka huoneessa. Se oli Tepoille, että saa polttainetta, siitä ostavat. Onko tässä joku kauppa? Sitten tässä on hirveästi autoja pihassa. Mikäs tää paikka on? Kodisjoella ollaan. Tää on tämmönen asunto, tää on asuntoautojen. Siellä on markkinointi Mika Lehtinen osakeyhtiö. Sillä on oma pieni minihelikopterikin katolle eksynyt. Semmoinen asuntoautoja Kodisjoella. Jaha, semmonen bisnes. Mikäs tää paikka tässä on? Tää on joku koulu. Tää on joku teollisuusyritys. Tää on portti. Tänne ei se. Mikäs siinä on? Siinä on tommonen tehdas. Siinä ei lue kyllä mitään, se on iso tehdas. Se menee portti sisään. Tuommoinen pitkä tehdas, tonne asti jatkuva, valtavan iso tehdas. Tähän ne tekee, niin on tuommoisia metalli, tuommoisia lähettämisiä lukee. Tuommoisia metallirullia. Onko tämä niin kuin tämä lähettäminen, näitäkö ne sitten tekee tämä? Tuommoisia lähettämä. Mikäs täällä on? Täällä toisella puolella on lehmet, mikä joku
Lehmet Oy tai joku sinne päin. Tää on varmaan sama kiinteistö, tää kaikki, koska tossa on se Lemmet Oy, mikä toi on? Se ei pysty näkemään sivusuunnasta. Leimet osakeyhtiö, tää on joku Leimet Oy, ne on varmaan samaa, tuolla on toimistopuoli. Vaikuttaa ihan toimistoon, kun se on tälleen rakennettu. Meillä ei ole ulkorakennus ja toi, nää kuuluu kaikki samaa. Tässä on teollisuuspuoli, siinä on tuollainen aikakello. Miten mä tässä saa portin auki? Niin, no niin, nyt tästä varmaan kuljekkaan, niin menee tuolta oven kautta. Mitä menee täältä varmaan tästä ovesta menee. Tästä pääsee varmaan sitten sinne huoneen. Tuosta ovesta pitää kulkea ja siellä kirjautua sisään. Saa kulkea siellä teollisuuspuolella. Tässä on työntekijöiden autoja. Niin se täytyy olla. Ei se ole muuten olla. Täälläkin joku. Helppo. Mennäs vähän tonne. Mentiin vähän liikaa. Mikä se on? Siellä lukee Pintos. Mikä on Pintos? Tässä on portti auki. Tästä pääsee ajelemaan alhaa sisään. Siellä on jotain. Siellä on raaka-aineet. Jotain tommosia. Jotain rautaa. Jotain rautajuttuja nää tekee tää Pintos. Pintos Leimet, mikä vie. Netistä katsomaan näkis mikä firma tuottaa, mutta sen sanoo, että iso on tehdashalli, ei oo mikään Korisjoella. Tämä on siis Korisjoella, mutta nykyisen Raumaa kulmas. Korisjoen entisessä kunnassa on tommonen teollisuusalue, että se on varmaan iso työnantaja, silloin kun Korisjoki oli vielä itsenäinen kunta, silloin on varmaan muuttanut siihen. Tuossa on tommonen tehdasalue. Pienempi firma siihen rakentanut. Joo, tää on Rauman kaupunkia nykyään. Korisjoen kunta tuolla noin. Näyttää täysin siis pienet, mutta toi on kyllä toi tehdasalue iso. Mennään katsoa joku asuntoalue täältä Korisjoelta. Mennään vaikka noitten onnekkaiden pihaan. Nää on onnekkaita, kun nää saa meidän kylää tänne. En tiedä missä ollaan, Utin tiellä ollaan tänään. Tultiin ihan randomilla täällä. Täällä asuu jotain korisokilaisia. Ton auto ei oikein enää rekisteriskään. Siinä on käynyt pojalla, miehellä, ruosteen auto. Leikkaan, että miespoika. Miespoika. Tuolla on vähän parempi auto. Nämä on vuodelta 2009, eli 9 vuotta vanha. Että ei noita autoja enää olemassa. Ne on ruostunut jo, mutta niinhän se yleensä tahto ollaan. Ei nämä autot niin kauan pistä. Ne oli silloin ennen, palattiin menneisyyteen. Noin, mennäänpä täältä ylös. Tuosta vielä katsotaan, tommonen punainen kiinteistö, mikä vielä. Voi tää joku koulu, mikähän tää olisi, mistä me päästään. Tuo puolelle, mennään sieltä maalle. No, käännä. Tämä, onks tää vanha koti? Tässä on joku, mikähän tää on. Tossa lukis, kun Linnaisten Linnanvuoren palvelukeskuksen huolto-osasto. Okei, huolto-osasto vaikuttaa, että se on huoleta asioita. Se on palvelukeskus, eli toisin sanoen jonkunlainen vanhainkoti tai vastaava. Ihmiset laitetaan sinne säilöön sitten, kun ne tulee vanhaksi. Niistä tehdään semmosia säilytyspaikka. Se joo, ihmiset kerää yksityisyys sitten tai oma elämä se tahda sinne, että pannaan ne vaan säilytetään. Vanhaan kodit on semmoisia säilytyspaikkoja, että se lopulta on siellä semmoisessa säilytyksessä. On se mennyt kovaksi tämä maailma. Saisi ihmiset elää yksilön elämää koko elämänsä, eikä tarvitsisi joutua tämmöisiä säilytyspaikkoja. Tietysti jos joku haluaa, että olla säilytyksessä, niin siinä on ihmisenä klooni. Sellaisia, että ne osa haluaa, jos ne on sosiaalisesti haluaa, sitten haluaa olla sellaisen. Mä en halua, mä oon sellainen yksilö ihminen. Mä en halua luonnattavaksi. Jaa, toi kolmonen. No niin, mennäs tonne. Tää oli Korisjoelta toi. Ei oltukaan, oltais mä Lapin kunnassa. Niin, mehän ei oltu Korisjoella. Mä oon selittänyt koko ajan teille väärin. Tää oli se Lapin kunta. Niin olikin, ei se olekaan Korisjoki. Tää on, sori. Tästä on pikkuinen virhe. Tää on Lapin kunta, tuolla on se Lapin keskusta. Joo, tää ei ollut Korisjoki. Mutta Rauman kaupunki oli. Narvi osakeyhtiö, Leimet Oy. Narvi Oy.
Narvi osakeyhtiö ja Leimot Oy. Okei, täällä on joku Pellos vai mikä se oli. Se on. Mitenköhän tää on, ei se ole täältä, että pääsi sinne. Tuli täällä se Pellos. Tässä on Leimot osakeyhtiö ja Narvi osakeyhtiö. Okei, semmosia. Ei tää ole mulle mitään, mutta mennäänpäs, toi on, mikä toi on? Red Manin Operatius Oy, tossa mustassa. Pyörinin kahvila. Hei, minnes katsotaan vielä Pyörinin kahvila. Tuossa jossa on Pyörinin kahvila, mitä vielä se sitten onkaan. Ei näy Pyörinin kahvilaa enää. Sitä toiseen puoleen se Pyörinin kahvila. Tässä on kiveä kallio. Missä on Pyörinin kahvila? Onks toi tuossa? Tuolla joku, jossa on se hoitokoira se Pyörinin kahvila. Se pitäisi olla tässä. Onks se toi toppero tossa? Se on varmaan tämä tässä, Pyörinin kahvila. Kuka tuonne osaa mennä, ei kukaan. No, mennään sitten, missä se on Kodisjoki. Nyt kun äsken meni vähän mokasti tuosta, Kodisjoki on. Kodisjoki on näin kaukana. Tää kaikki väli tästä. Täällä on Kodisjoki. Täällä ei olekaan varmaan silmassa tehdässä. Tää on se 500 asukkaan, koska Lapissa oli varmaan enemmän väkeä. Olisiko ollut vaikka pari tuhatta siihen, tai en mä tiedä, mitä siellä on menneen aikoina. Tää Kodisjoki on täällä, mutta mikä toi on? Joku, ei se ole joku palvelu. Mennään tossa kohdin, katsotaan mikä tää on. Onko tää joku koulu? Mikä tää on? Kunnan talo. Tää on varmaan entinen kunnan talo. Kodisjoki on kunnan talo, se vaikuttaa sen näköiseen, että se on varmaan kylän keskellä. Koulu siinä kyllä on nykyään, että se ei se ollutkaan kauan. Mikäs kauppa tämä on? Siinä on joku kauppa, lähikauppa. Lähikauppa on, kyllä. Kodisjoen lähikauppa vuodelta 2011. Kyllä. Onko Tarmokauppa vai onko semmonen? Ei taida olla. On ihan kuin olisi Tarmokaupan merkki toi. Tuommoinen, en tiedä. Kovis. Ei sitä kyllä kerrota, siinä on niin paljon. Onko onhan se Tarmokauppa, siellä on Tarmo lukee tuolla. Olihan se Tarmokauppa. Kyllä ne oikein näin, että tuon merkin tunsin. Ei meillä päin ei ole Tarmokauppoja. Kodissa on Tarmokauppa siinä. On siellä, onko siellä yhtään asiakkaita? No on siellä postin palvelupiste, mutta jos tää on niin illaa kuvattu. Mä lauantain sinne 16. Mä oon sunnuntaipäivänä ja siis silloinkin täällä. Niin. Onko tää mitään muita palveluja teidän Kodisjoellanne? Löytyykö mitään muuta kauppoja? Tuossa on joku tommonen piha-alue ollut. Onko tää mitään muuta tää Kodisjoen piha? Tässä on... Mä nyt oikein viittas semmoseen kauppapihoihin. Mä nyt... Täytyisi olla vähän semmosia toisenlaisia pihan. Tossahan voisi olla joku piha ollut joskus, kauppapiha, olisiko täällä onko tää talonpiha, ei täällä on navetta. Navetta se olikin. Ja sinne päin, tossa kattokaa jollain on uima-allas piha, sininen uima-allas, oikein radat ja kaikki. Siinä on joku tehnyt semmosen itselleen Kodisjoelle. Urheilukenttä niin näkyy olevan siellä. Mikähän tossa olisi? Siinä on tommonen vähän niinku kaupan piha malliin, tommonen päätytalo. Onks tää joku talon pääty? Toi näyttää joltain urheiluseuran, joltain pukukopeet. Missä on semmonen? Tuolla on vanha kauppa, jolla ei oo toiminnassa. Nyt ei lähde ohi. Tonne, mennään tänne. Tässä on ollut joskus kauppa. Koffia. Onko se ollut kauan? Siinä on pubi, baari. Pubivaari. Onko toiminnassa vielä? Voisi olla. On siellä matto. Jäänne matto. Pitkä liipainen. Joku pubibaarihan tässä on. Koffi lukee. Sen sanoo, että ei kauhean tuottasa kyllä, koska on noin ränsistynyt kaikki paikat, että jos täällä olisi tuottoa täällä paikalla, mä veikkaan, että näin se ei ole muuta mitään toimintaa enää. Mutta eikö tää kannattaisi ottaa noin tarrat pois, jos mitään toimintaa. Kaikki on ränsistynyt sitten, jos siellä on toiminta vielä sisällä.
Mutta että toi omistaja, joka käy tuossa, jos se pitää tuossa koppia, niin kyllä sen kannattaisi vähän kunnostaa tätä rakennusta. Julkisivua. Joo, vai silleen. Kierrätys on siellä. Joo, semmonen se. Mikäs tää toisessa paikassa? Tääkin on vanha kauppa. Kattokaa nykyään se. Siinä on kukkia laittaneet. Omistaja asuu, kasvattaa jotain kukkasia. Sulta on ikkuna, niin sehän entinen kauppahan. Se siinäkin on ovet ja tommoset kauppa, semmonen. Joo. Siinä on linjalta pysäkkiä, siellä on vieläkin se. Siinä on ollut kauppa joskus, tämmönen kyläkauppa. Kodissa on joku putiikki ja nyt se on tehnyt konkurssi vuosia sitten. Ja se on tuo kuntakin, kun sitten vaikka 2011 oliko se vielä itsenäinen silloin tuo Kodissokin. Oi, se on 4 vuoteen on itsenäinen. Sehän se merkitsee näin, että sen takia nämä tämmöiset kauppaliikkeet, ne on kuihtunut ja niitä ei enää sitten, ei ole enää niitä asiakkaita, kun Kodissokin kuntan rahavarat on mennyt Raumalle. Niin. Tämä Tarmo-kauppa näyttää vielä, tämä on tarpeeksi iso kiinteistö, niin tämä on pystynyt pitämään vielä. Ja jossain se täytyy sekin olla, mutta tälläkin polttoaineen myynti on vähän... Niin, mutta oliko tämä, ei niin kuin se olisi siellä Lapissa sitten, tepoilimyymällä. Niin, täällä on mahdollisuus, ehkä siellä bensaa joku ostaa ja tuolla on lannoitteita myynnissä. Ja sitten jos jotain myydään, polkupyöriä saa ostaa, siinä on pyöriä päällekkäin. Ja Tarmo-kaupassa sitten. Onhan siinä sitten joku varmaan siellä tarvii ruokaakin. Ja onhan tässä matkaa kyllä lähtee Raumalle joka limppua hakemaan. Se vaan kuin hinnat. No Tarmo-kaupoissa on nyt kiinteet hinnat, kun se on sellainen ketju, niin siellä on. On vähän paremmin kohtuulliset hinnat kuin jossain kioskissa. Niistä muistan tuolla Ohkolan kylää, kun kävin kerran semmoisessa kioskissa. Niin tai kauppa, se sanoi olevansa, mutta sillä on kioski hinnat, niin ei siellä enää toista kertaa halunnut mennä. Kerran kun kävin, niin tiesi, että ne hinnat oli 3-kertaiset mistä normaalikaupassa, niin ei semmoista tukemista, ei minultakaan rahaa löydy. Sillä pitää raha olla kohtuulliset kuitenkin ne hinnat, jos on joku pieni, vaikka 10% olisi tämmöisen kyläkaupapa enemmän. Niin mutta että jos 3-kertaista niin hintaa, se piti kioskia siellä Haarajoella, niin sitten se laittoi sinne kauppaan kioskihinnat, kun luuli, että niitä ihmisiä voi ihan lypsää mielimäärin. Jäi se niin mene. Mutta mennään katsoa vielä johonkin päin tänne. 22 minuuttia teoriassa aikaa, mutta ei minun jakseta niin kauan tää olla. Mä en oikein tiedä, onko toi Voiluoto Raumaa. Meidän täytyy vakoilla täältä, onko Voiluoto Raumaa. Tossa on, mitäs se on, Lapinkin, Kolla on ja Vasarainen. Kolla ja Vasarainen on. Lapinkirkko on 1500 asukasta ja Kodissa on 300 on. Vasaraisessa Kollassa asuu 500. Se on aika iso taajama. Nää siis taajamia. Vasaraisessa on liki 400. Oha, missähän ne Kolla ja Vasarainen sitten on? Tossa on Kolla ja tossa on Vasarainen. Kumpis niistä oli isompi? Kollas on 500, Vasaraisessa on 400. Okei, Kollas oli 500. Mennään sinne Kollaan ensiksi. Kollan taajama, tämmönen paikka. Mennään 3D-nä päästään vähän ylhäällä katsoa. Tässä on Kollan taajama. Täällä oli se 500 asukkia. Ja me mä en oikein tiedä, onko se... Tässä ei oikein mitään, onko tässä mitään kauppapuolta. Näyttää niin olemaan semmoista... Tossa olisi joku... Tossa voisi olla, että tossa on ollut joskus. Tuon alkutielle ei päästy. Tässä on kuitenkin joku tehdas. Tai tämmönen teollisuusalue, mikähän tää tekee. Täällä on kaikenlaista rojua, täällä kyllä niitä, se raaka-aineita. Täällä on peräkäyrä, mitähän tämän firma tekee. Täällä on kyllä, tässä on ainakin jotain rakennustarvikeliike Kollan pojat osakeyhtiö.
tää rakennustarvikeliikeet, että täältä saa ostaa rakennustarvikkeet sitten kun jotain rakentaa, niin Pollan pojat osakeyhtiö. Siinä on pienestä alkanut varmaan tääkin toiminta, sitten on vaan laajentanut ja sattui noin vaikka maabräntti itsellä tässä joku hallin niin siihen sitten vähitellen yksi halli ja toinen halli ja kolmas halli ja neljäs halli ja viides halli ja sitten siitä on tullut tommonen oikein isompikin paikka. Antaa se tällä Kollan kylälle tommoista elävyyttä, semmoinen rakennustarvikeliike. Että tästä voi rakennella taloja sitten kun talon rakennustavarat oma kylä Rauman RS-rakennus Oy lukee siellä ja onks näitä maatiloja sitten täällä on näitä ja maatilohan ei pääse silleen. Joo, mikähän tää kenttä on, tässä on jotain tehty tommonen pihamaa. Aika iso talo. Joo, mikä se on? Kalliopirtti lukee siinä. Ei täällä oikein semmosia kauppoja. Luulisin, että onks täällä Kollas pitää kauppaa. Mistä kävi se jostain muuta? Mä Raumaa täytä. Ei oikein oo semmoista kauppaa, ruokakauppaa tai mitään. Niin varmaan jää jossain kauempaa. Toisaalta ei se Raumakaan kaukana, tuossahan se on melkein kiveheiton päässä. On se niinku verrattuna esimerkiksi vaikka tuonne Lappiin, se on noin paljon lähempänä. Toi on ihan tossa vieressä tännekään, mikä on pitkä maailma. Tääkin voi Vasaraisesta eikä Unhaa. Ei meilläkään kylää loppa, että se toi Tuuliruusuhan on tietysti siellähän kauppa. Moottoritien varressa. Se on vähän eri asia kuin sun moottoritien asiakkaat. Mutta Vasarainen, palataan tänne Raumalle nyt sieltä Päntsilän asiasta. Vasarainen, se on pieni kyöpä. Tästä tämmönen. Käydään Vasaraisis. Me ei tuo Kollas vielä käytykään maassa. Täällä on joku kauppa ollut. Onko tää toiminnas vielä? Kattokaa, siinähän on jotain niin kuin onkohan tuo toiminnas. Tossa on, en tiedä, kyllä taitaa on loppunut olla toi kauppa siinä. Ollut joskus joku pyöriä. Tuollakin on ollut joku kauppa ilmeisesti. Siinä on pantu seinä kiinni ja sanottu, että kauppa loppu nyt. Ollu ehkä joskus kauppa siinä. Täällä toivoisi olla koulu. Voi olla, että on. Tää näinkin tehtä nyt onhan mä tää hirviä meidän kylän kokoinen kylä. Meilläkin koulu on. Meidänkin kylä. Jaa, siinä on joku pyörät olleet lähteneet matkalla linjalta, matkalla pustakaa, että toi pyörä toi 7 vuotta sitten tossa. Ei varmaan siellä vevää oo. Ettei kannata mennä kattoo, onko ne pyörät siinä. Niin. Joo, mennäs tonne päin vähän ulospäin tästä kylästä. Ulkoa katselunut tähän kylään. Tää tie numero 2651 ja sitten me tultiinkin maaseudulle. Siellä on maaseutua. Joo, semmoista ja se oli semmonen kylä. Ja sitten se toinen kylä vielä, mikä se oli. Ja nyt tässä nyt eksyttiin tää, että se oli se, mikä se oli. Oli se Vasarainen kylä. Mennään tuohon Kollaan vielä nää. Maapinnasta tän Kollasta. Otetaan tosta vaikka. Mennään tohon. Mikä tässä? Tässä on joku entinen kauppala. Mikä tää on? Tää koulu. Se on aika iso piha. No niin. Ahaa, Kalliopirtti. Tää on varmaan seuratalo. Vanha seuratalo. Näitten urheilukeskus. Täällä käydään vaan urheilemassa. Aika hieno paikka. Kalliopirtti. Se on harrastettu. Raktoreitakin. Siinä on Fordiva ja Valmetti. Ja sitten jotain vaapelia. Nää on kunnan omat traktorit. Tai tämmöset kylän yhteisö. Varmaan jonkinlainen kylän hoja. Tekevät kylän asioita, niin sitten tää on tämmönen kylän keskus ja niin oma raktori sitten tää kylän hommilla tekevät. Täällä raktorilla sitten hommia, mutta eikö tähän kannattaisi, kun niillä on nyt nää raktorit tässä, niin eikö tähän kannattaisi tehdä raktorille joku talli? Talli hakee lupa ja tohon rakentaa joku talli, mikä voisi ne laittaa ne raktorit, sitten raktoritalli. Ettei ne ole tää taivas alla. Se on vähän huono homma. Nää on vanhempia raktorimerkkiä näyttää olevan, että Valmetti ja toi ei ole neliveto, se on takaveto ja toi Valmetti ja toi toinen on neliveto. Siinä on semmoinen, on kylän tommonen
hyvä traktori. Se on tää maaseudu semmoisessa, että hankitaan kyläyhdistyvä, siellä on oma traktorikin. Ei ne joka kylä sokkaan ajateltu niin pitkälle. Joo, semmoista. Tai sitten ne on jotain isäntien traktoreita, mutta ajattelin, jos ne olisi ollut. Näkyy tästä ne traktorit, ei tuossa enää olekaan. On ne tuo puolella. Se on ollut, en tiedä, onko siellä joku talli. Kalliopirttiniminen paikka, se on joku tämmöinen kylän. Mikäs tää on? Se on joku Kalliopirtti, onko se joku kirjastokin tai talli niin siinä. Kohta, rakennustarvikkeen. Kollan pojat oli, niin se oli se. Kollashan niin oltiin. Joo, semmoista on Raumalla. Ja vielä lopuksi käydään se Rauman kaupungin alueen, koska siellä nyt on kuitenkin väestöstä suurin osa keskittynyt sinne. Katsotaan joku semmoinen paikka, mistä päästäisiin. Mistä me päästäisiin ihan meren rantaan mieluummin. Katsotaan tästä, saataisiko niinku meren rantakohde, että saataisiin tuo tie menisi ihan meren rantaan, saataisiin hyvä lopetuskuva tänne. Tähän näin, että siellähän on kaikenlaisia paikkoja. Tuollahan on hyvä paikka meren rannassa. Kuinka lähelle päästään? Pannaan tuohon, päästäänkö me ihan täällä katsomaan meren rantaa. Meneekö tää tie tonne? Miksäs päin päästään? Miksäs päin? Missä päin on se meren ranta? Sinne. Tonne päin vai? Mikä nyt ihan onnistuu? Päästäänkö tuota? Antakaa nyt päästäkää mulle tänne meren rantaa. Tänne näin vai? Laituritie. Antakaa nyt tulla. Vähän vielä. No niin, vielä vähän päästä tänne. Nyt ei laske enää. Miksi ei? Voisi päästä. Eikö tästä itsemään enää pääse? Ei se laske enää. Täällä olisi ollut kiva. Siellä on tuollainen... Tässä on kauheat riteikät, jouduttiin tämmöiseen riteikkiin. Ei se laske mitään sinne. Ei ole onnistunut tää homma. Joku toinen kohta sitten. Valitettavasti ei päästy sinne. Kokeillaan tästä sitten. Katsotaan, mistä muualla päästä merirantaa. No niin, nyt sitten meillä merirantakohde. Tuolla on kaikenlaisia kohteita. Tuolla olisi ollut hyvä paikka, mutta... No mitä tosta... Toki on niin pusikoitunut toi reuna. Me täytyy varmaan mennä tänne päin johonkin. Tänne päin. Onks tää mitään merirantakohdetta meille? Täältä näin otetaan, annetaan toi olla tossa nyt. Tuollahan voisi olla. Niin. Ei ne ihan sinne asti ei mene, mutta tossahan voitais olla tossa. Mites tämä kohta? Vielä tohon kohtaan, päästäänkö me tästä merirantaa? Tiukka paikka on. Taitaa just vähän eteenpäin mentäs, niin saatas, ei teille tule liikaa. Ja seis tuolta sitten. Tällä puolella on. Mitä tää menee tää? Tää kurvaa tuonne, tää on joku parkkialue vai? Tää on niin paljon pusikoitunut alueet toi, että me täytyy tonne päin mennä. Tohon asti. Tästä voidaan ottaa. Kyllä tää kelpaa. Nyt tästä voidaan tarjota parempaa kohdetta saaran. Niin otetaan tämmönen maisemakuva tässä. Jonkun mikä tää on? Arnkari. Arnkari nimen paikka. Jonkun ei vitte talo ottaa tähän lopetuskuvaan. Otetaan tämmönen laituri siitä ja tämmönen kaunis maisema täältä Raumalta. Arnkari nimen Raumasta Satakunnasta. Tämmönen paikka tästä ja lopetuskuvaan tänne. Joku yhdessä, hei se oli kuvaa tossa meidän pihamaalla, mutta tuskin tää Arnkarin tää mökin omistaja tätä mun video kattoo, että aika ihme olisi. Mutta Rauma tutkimus, jos ei joku kerro. Rauma tutkimusretki 41. osa ja videon numero 752 oli tänään tän videon numero. Tässä on vielä aikaa, olisi 9 minuuttia, mutta
Mutta kerrotaan ennemmin tässä sitten seuraavista tutkimusretkiä matkaosioista, kun mä siis teen tänä talvena 60 numeroa asti näitä. Tämä on 41. osa, eli tämän jälkeen tulee vielä 19 tutkimusretkiä ja sitten tutkimusmatkoja tulee vielä 18 Iso-Britannian jälkeen tänä vuonna ja tänä talvena, siis ensi vuonna, se kevääseen asti ja sitten kesäaikana en tee yhtään osia tähän sarjaan ja sitten ensi syksynä taas jatketaan, ja miten motivaatio riittää. Mutta nyt siis tämä on Rauman tutkimusretki julkaisupäivä 24. päivä marraskuuta. Ja sitten mulla on listassa lukee seuraavana, tässä nyt ei tutkimusmatkaa väliin, vaan olen kirjoittanut, että tulee tutkimusretki Iisalmesta 42. osaan. Sen julkaisen sitten 28. päivä marraskuuta. Ja sitten sen jälkeen tulee tutkimusmatka 1. joulukuuta Perun valtioon Etelä-Amerikkaan. Ja sitten sen jälkeen seuraava tämmöinen kohde on tutkimusretki Vaasa 43. osa 5. joulukuuta ja sitten tutkimusmatka 8. joulukuuta Guatemalassa Keski-Amerikkaan 44. matkasarjasta. Niin tämmöisiä nyt on tulossa nyt. Kaikki osat on jo tavallaan päätetty tällä hetkellä ja semmosia on tulossa. Joo, semmoiset on tulossa, mitä on päätetty tämän ajan aikana. Jos joku ei saa omaa paikkakuntaansa eikä sitä löydy listasta eikä aikaisemmin kuvattu, niin se jää sitten ensi vuoden syksyyn sitten taas, kun seuraavan kerran teen näitä. Kuitenkin täytyy muitakin videoita tehdä niitä tässä aikaa ja sitten vähän niin kuin kuvaa näitä. Talviaikana 3 videoa päivässä, mutta julkaisin 3 videoa päivässä, kuvaa voin enemmän, mutta sitten taas kesäaikana kuvaan esimerkiksi vain yhden videon tai siis julkaisen yhden videon vuorokaudessa, kun aikaa ei kerta kaikkiaan riitä maataloushommista. Mutta joo, Rauma tutkimusretki nyt ja kiitos kaikille seurasta, 41. osa ja tämä virtuaalimatkamme päättyy tähän ja ei tähän aikaan tuommoista siellä ole maisemat enää. Ja on nyt kuiva ja kylmä jo pakkanen, mutta tehdään näitä talviaikana virtuaalimatkoja, nähdään vähän maailmaa, avarretaan tässä ja kun muistellaan kesää ja silleen, niin saa kesän katsella tästä, kun on vielä ilma lämmin. No niin, kiitos seurasta ja näkemiin.